Koivukunnas tuon Järvenpäästä ja mä oon nyt täällä Vaalassa tänään esittelemässä tämmöistä prosessia, kuinka tehdään itse biohiiltä. Ja se on itse asiassa aika helppo juttu, kun muutamat periaatteet tietää. Ja okei, miksi me tehtäisiin nyt biohiiltä yhtäkkiä sitten, niin on, ja tuossa astiassa näkyy nyt biohiiltä, mitä me on tehty tuossa, olisiko sitä viikko sitten suunnilleen. Eli se näyttää tolta. Ja se murenee käsissä niin kuin tälleen todella helposti ihan tämmöiseksi, että ottaa pehmeäksi. Todellakin tällä hiilellä on nyt muutamia todella mielenkiintoisia ominaisuuksia. Ensinnäkin niin tämä on hirmuisen huokosta. Eli tässä on 1 grammassa tämmöistä hiiltä, niin on pinta-alaa vähintäänkin se 250 neliömetriä, mutta jopa voi olla paljon enemmän. Ja se pinta, mikä siinä on, niin se on kemiallisilta ominaisuuksilta sellaista, että se pintavaraus aikansa sen, että mikroobit, ravinnemolekyylit, erilaiset muut sienet ja jutut, mitä maassa on, niin ne hyvin mielellään tarttuu siihen pintaan kiinni. Siitä tulee semmoinen niin kuin alusta, kasvualusta mikroobeille ja muille. Lisäksi tuo huokosrakenne imee vettä sisäänsä. Tämä hiili imee niin kuin lähes tilavuutensa verran vettä. Ja siinä tämä on yksi, miksi tämä eroaa niin kuin muun muassa grillihiilestä, että grillihiili ei ime vettä, mutta tämä imee vettä. Ja ne mikroobit viihtyy tuolla siis niin hyvin, että ne rupeaa niin kuin lisääntymään. Ne tulee lisää mikrobeja. Ne rupeaa niin kuin ilmasta vangitsemaan lisää muun muassa hiilidioksidia itseensä. Eli jos tämmöinen biohiili nyt laitetaan kasvimaahan, niin me saadaan sen maan hiilitasetta parannettua jo sillä toimenpiteellä ja torjuttu ilmastonmuutosta, mikä on se yksi tärkeä syy, miksi tätä tehdään. Mutta myöskin se maa rupeaa niin kuin imemään lisää hiiltä ilmasta itseensä pikkuhiljaa. Ja tämä tiedetään kokemusperäisesti sieltä Amazonjoen varrelta, missä on elänyt näitä muinaisia kulttuureita, mitkä on tehnyt biohiiltä ja sekoittanut sitä eläimen lantaa, virtsaa ja muihin tämmöisiin eloperäisiin aineksiin. Minä on saanut muokattua sen kasvimaan siellä, ja se maaperä sinänsä on niin kuin todella huonoa siellä, mutta ne on saanut tehtyä siitä erittäin niin kuin viljavaa. Ja ne on tehnyt sen tämän biohiilen avulla. Ja siellä niin kuin se maan viljavuus paranee edelleen koko ajan, vaikka siitä kun ne viimeisen kerran teki sitä juttua siellä, niin siitä oli yli 500 vuotta aikaa, mutta se maa paranee koko ajan. Ja sitä ilmiöä muun muassa koko ajan tiedemiehet tutkii, että mistä siinä on kysymys, mutta se suurin yksittäinen selittävä tekijä on tämä biohiili. Ja nyt tosiaankin tässä me nyt tehdään tätä biohiiltä itse. Ja tämä laite, joka tässä on, niin tämä mukailee semmoista ikiaikaista tapaa tehdä tätä hiiltä, eli tämmöistä niin kuin kartion mallista maakuoppaa. Eli tämä kartiomuoto on todella oleellinen ja se on niin kuin sen termodynamiikan kannalta oleellinen. Tämä hiili saada aika kuumaksi tässä prosessissa ja tässä se saadaan. Plus, että tuolta kartion pohjalta, siellä on pohja ja se on ummessa, eli sieltä ei tule mitään ilmaa, korvausilmaa tuohon palotapahtumaan, vaan kaikki ilma tulee tästä yläkautta. Ja siinä on semmoinen tavoite, että meillä olisi tässä tavalla mahdollisimman tasainen liekkimeri tässä päällä, niin kuin nyt on. Niin se tuli kuluttaa siitä ilmasta sen hapen, mikä tästä menee. Ja se happi ei pääse tuonne pohjalle, johon on jo muodostunut. Meillä on jo tuolla semmoinen 30 senttiä hiiltä kertynyt. Niin tämä ilman happi ei pääsekään sinne hiillokseen, jolloin se hiili ei pala tuhkaksi asti, vaan se säilyy tämmöisenä hiilenä. Ja nyt kun meillä kohta nuo risut tässä loppuu, niin se mitä me sitten tehdään, niin me valellaan tuohon päälle vettä. Meillä on tuossa
tynnyrissä vettä, me keskeytetään tämä prosessi, sammutetaan tuo homma. Ja sen jälkeen meillä lopputulos on tämä. Tämä on ihan suoraan edellisestä poltosta tuo hiili. Ja nyt tosiaan niin tämä hiili tässä, kun meillä on niin ehkä sellainen paras tapa käyttää tätä olisi hienontaa vielä pikkusen hienommaksi, tässä on nyt vähän karkeeta, ja sitten laittaa esimerkiksi kompostiin. Antaa sen kompostin mukana muhia siellä ja lataantua. Eli tämä hiili, nythän siinä ei ole vielä mitään ravinteita, mutta siellä kompostissa se latautuu, se kerää ne ravinteet itsensä, ne imeytyy sinne. Ja sitten sen kompostin mukana levitetään sitten kasvimaahan, kukkapenkkiin tai muuhun vastaavaan niin kuin viljelysmaahan, jolloin se niin kuin parantaa kasvien kasvua, vähentää sitä kastelutarvetta, koska tuo sitoo vettä. Nyt jos meillä tulee niin kuin esimerkiksi kuivempi kausi välillä, niin se ei niin paljon haittaa, koska tuolla hiilessä on varastoituna vettä, kasvit saa sitä. Tai jos sä kasvihuoneessa viljelet, niin sun tarvii niin kuin harvemmin käydä siellä kastelemassa, kun se varastoo sitä vettä. Ja sitten tietenkään sun ei enää mitään keinolannoitteita tarvitse käyttää, sieltä kun sä rupeat käyttämään tuota biohiiltä. Sitten me itse käytetään sitä tietenkin se kasvimaan lisäksi, niin käytetään hussin kuivikkeena ja sitten niin kompostiin laitetaan. Ja seuraava idea on sitten tehdä jonkinlainen harmaavesisuodatin tästä biohiilestä. Että se suodattaa harmaat vedet ja sitten kun se on sen aikansa niitä suodattanut, niin sitten ne levitetään kasvimaahan siellä niin kuin, eli pyöritään sinne omalla tontilla niitä ravinteita. Eli tämmöinen ravinnekierrätys toteutetaan. No voiko tätä tehdä muilla laitteilla kuin tällä juuri tätä varten kehitetyllä pöntöllä? Voi tehdä. Tämä malli mikä tässä on, niin tämä on tämmöinen niin sanottu puutarhamalli, että tämä sopii normaali niin kuin omakoti- tai mökkikäyttöön, tämä semmoisen niin tavalliselle ihmiselle. Mutta sitten tuolla vasemmallahan meillä on tuommoinen niin farmimalli, joka sopii sitten vähän isommalle maatilalle tai sitten jo pienimuotoiseen niin yritystoimintaan, että joku tekisi niin kuin, tätä hiiltä vähän niin kuin elannokseen. Ja tällä samalla periaatteellahan voi toki tehdä vielä isompiakin laitteita sitten, mitkä sopii jo tämmöiseen niin kuin koneurakointiin. Mutta tämän saman jutun voi totta kai niin kuin toteuttaa, ihan se maakuoppa, mutta se, että esimerkiksi miten me on tehty nyt viime talvena kotona, niin meillä on takassa 4 kappaletta semmoisia metallisylintereitä, niin kuin klapin mittaisia tuommoisia halkasijaltaan. Ja ne täytetään näillä samanlaisilla risuilla. Ja ne ladotaan sinne takan pesään niin kuin 2 näin päin ja 2 näin. Ja sitten sinne niiden väliin tehdään pienet tulet. Ehkä maksimissaan niin kuin 1 klapi laitetaan sinne. Ja sen lämpö riittää kaasuunnuttamaan siellä sylintereiden sisällä olevaa puuta. Ja sylintereissä on nyt pieniä reikiä tehty sitten. Niin sieltä rupeaa sitä kaasua purkautuu, se kaasu syttyy. Ja sitten se kaasu tietenkin lämmittää lisää niitä sylintereitä, rupeaa lisää kaasua tulee, se vaan voimistaa itseänsä se prosessi, se on niin sanottu autopyrolyysprosessi tapahtuu ja kohta mulla on se takanpesä täynnä liekkiä ja sitten kun ne kaasut sieltä puusta loppuu, niin se loppuu se prosessikin, se sammuu ja seuraavana päivänä käytännössä mä otan ne sylinterit pois sieltä, niin ne on sitten täynnä niin kuin todella hyvälaatuista biohiiltä. Ja kun mä joka kerta sen teen, niin mun talven mittaan tulee niin kuin monta tuommoista sammiollista biohiiltä. Ja se riittää niin kuin sellaiseen normaaliin pieneen niin kuin kasvimaahan aivan hyvin. Et sen monimutkaisempia laitteita ei tarvitse.